Nyt lähdetään kalastamaan taimenta lipalla. Elikkä testissä jakkilipat. Tässä on jakki Superlinko 8 rammanen ja sitten tätä on, oliko 13 ja 18 löytyy myös. Elikkä tää video on tehty yhteistyössä Jakin kanssa. Ja ollaan tämmöisellä järvellä Lapissa. Kaukana Lapissa ollaan tämmöisellä järvellä, joo. Ja mä päättelin, että tämä järvi voi olla hyvä sen takia, kun mä katsoin ilmakuvia. Tästä lähtee joki, tähän tulee joki ja rannalla oli äkkiä laskettuna 15 venettä. Siitä pystyy päättelemään jotakin, että se on ehkä kalapaikka. Eli ei kannata välttämättä mennä sinne, missä veneitä ei ole rannassa, mutta yleensä jos siellä on veneitä rannassa, niin se tarkoittaa aina jotakin hyvää. Se voi myös tarkoittaa sitä, että järvi on verkotettu tyhjäksi, mutta toivottavasti ei olisi. Tässä on tämmönen matala ranta, tuossa on syvempää keskellä. Ilmakuvasta näkyy hyvin tummat alueet. Ja sitten tuosta jatkuu tuonne taakse. Siellä on syvempää vettä ja tuosta lähtee joki. Se menee jossakin tuolla pusikossa. Siinä on tosi matalaa se alaku, mutta sitten se syvenee jossakin tuolla kauempana. Ja lähdetään nyt kokeilemaan. Täällä on myöskin tämmösiä pyrstölippoja. Mä nyt äsken heitin jo tossa. Kävi taimentärppi. Mutta pyrstölipoissahan tämä koukku tulee vasta täällä vähän myöhemmin. Ja monesti jos taimen nyplää vaan tuota pyrstöä, niin sehän nyplää tuota lippaa. Ja se pitää olla sitten hyvällä autilla. Ehkä ahavenelle parempi. Nyt ei välttämättä tällä järvellä noita enempää uiteta. Tuossa äsken nyt testasin. Mutta lipat ja varsinkin tommoset raskaammat lipat on hyviä, jos vettä on paljon. Voidaan heittää tuonne ja antaa vajota ja kelataan pois. Se on toimiva tekniikka muutenkin, että antaa sen huolella vajota. Ja ensin voi kokeilla, että heittää, antaa mennä pohjaan. Jos sieltä tulee jotakin roskaa, niin seuraavalla kerralla antaa vajota vähän vähemmän aikaa. Niin silloin se kalastaa myös vähän tuota syvemmältä. Silläkin on monesti tullut kaloja ja on tullut jopa rautuja sillä tavalla. En tiedä, onko tässä rautua. Teoriassa pitäisi olla, mutta sehän se leviää, kun aletaan kalastaa. Eli nämä on hyvä selvittää myöskin ilmakuvasta nää, jos lähdet Lappiin, niin katsot ilmakuvasta vaan tummia alueita ja tiedät, että siellä on kaloja. Mulla on 2 vapaa tässä nyt, eli tässä on tää Green Mate Trautti tunturikalastukseen 2,70 pitkä. Mehän ei välttämättä tarvita tätä nytten, koska me ollaan kellutaren kanssa ja ei tarvi heittää niin kauas. Mutta jos me nyt tuossa kohta mennään rantaan, niin me voidaan siitä kokeilla. Tässä on sitten ahavevapaa 10 grammaa asti. Ja mä heittelen tällä nyt alakuun. Laitetaan aurinkolasit vielä päähän, niin näkee paremmin nuo syvät ja matalat alueet, kun tuo veden heijastus poistuu. Polarisoidut aurinkolasit on hyvät. Sieltä otti ensimmäinen taimen. Tuosta kaislikon reunasta ajattelin, että mä kokeilen sitä, että tuleeko sitä haukia. Ei oikeesti. Vaan tämmönen järvi, missä ei joko taimenta, niin nää viihtyy ne taimenetkin tuolla kaislikossa. Aika pieni on taimen kyllä. Tällä värillä tuli nyt ensimmäinen kala. Ja tämmöisessä tunturijärvissä, kun ei ole haukea ollenkaan, niin nämä kaislikon reunat kannattaa kalastaa, koska tuollahan on kaikenlaista herkkua tuolla kaislikossa ja ne taimenet käy tässä syömässä. Sieltä voi tulla kivoja ylläreitä. Nyt ei tullut. Mäpä lähden könyämään tuonne vähän syvemmän veen äärelle ja koitaan jotenkin nyt päästä sinne. Kun tuulee tuolta selän takkaa, niin on hidasta edetä tällä. Sieltä otti pikkutaimen taas. Hyppäsin tuosta renkaasta pois, kun tää on helpommin kävellä tässä. Irtos. Helpommin kävellä tässä matalassa. Se tuulee niin kovasti tuolta, että kauhea työ, että pysyt edes paikalla. Helpommin kävellä tuonne. Sitä voi tuolta sitten kellua vaikka takaspäin. Mä kokeilen tämmöisellä eri värisellä nyt. Siinä on tommonen vaalia. Tämmöisellä tuli viime vuonna se joku, en mä muista mitä, oli se yli 50 sentin. Tuossa on tuo syvä vesi aika lähellä nyt, niin kelataan sitten päältä ensin. Mä välillä saatan joskus pysäyttää aina.
Siellä on. Sieltä otti jostakin. Ja aina kivasti laittaa vastaan kuitenkin. Menepä sinä nyt pois siitä. Ei se ihan mitallinen ole, mutta kalaa kuitenkin. Heippa. Ei muuta kuin isompaa etsimään. Se jää tänne haaviin kiinni tää koukku nyt. Meliko selvittely tämän kanssa sitten? No sieltä otti. Varmaan sama kuin tuo äskeinen. En tiedä, se voisi olla muuten mitallinen kala. On tää isompi. On tää niinku isompi. Yes. Se on parempi. Se oli mitallinen, mutta se pääsi karkuun. Ei se mitään. Se oli jotakin 37 senttiä. En viittinyt tappaa sitä ennen kuin aloin mittaamaan, kun mä mietin, että kyllä se on yli, mutta piti vielä varmistaa. No se luikahti sinne, ei se viimeinen taime ollut mitä tässä on. Kyllä niitä vielä tulee. Ei se mitään, kalastaanpa vielä lisää. Kello on jotakin 2 iltapäivällä, että jos mä nyt olisin saanut taimenen, se ei ihan kauhean pitkään säily täällä hyvänä, että se olisi tänne lähteä sitten kohta syömään. En ole kuitenkaan päässyt tässä järvellä vähän kuin alakuun, tuolla on nuo venneet edelleenkin. Tuossa tulin tälle puolelle ja tätä puolta kalastanut ja tuossa jossakin tuo käden takana on se jokisuu. Kyllä me saadaan vielä isompi taimen. Ei haittaa ollenkaan, vaikka tuo pääsi karkuun. Mitä mä tuohon uudestaan, mistä se tuli. Kato, nyt otti tää. Tää on melkein aikalla samaan kokoinen. Välillä mietin, että mä heittäisin sitä pienempää kasirammasta, mutta menneekö se, tuleeko tää pieniä sitten liikaa. Ei tää ehkä ihan niin iso, tää voi olla tämä jää johonkin 30 senttiin. Heippa. Joskus joku on ollut huolissaan, että jos tulee kalalla verta, että kuoleeko se. Niin ei. Kuoletko sinä, jos sulla tulee sormeen haava? Et. Kalalla ihan samalla tavalla kuin ihmisellä se veri hyytyy. Taimenella on siitä erilainen kuin hauella. Hauella ei suusta, jos sillä on suupielessä koukku. Hauella ei taida olla... Hauella ei käsittääkseni ole paljon verisuonia, kun mä en muista, että sieltä ikinä verta olisi tullut, mutta taimenella suussakin on verisuonia. Pitääkö meidän laittaa isompi uisti? Tulisi vähemmän näitä pieniä. Mä en nyt varsinaisesti näitä ole kiinnostunut kalastaa. Heippa. Ei vaan, onko tässä muuten se jokisuu? Katoin vaan, että tuonne lähtee niinku tuonne oikealle. Aikaan kyllä tuossa rannassa heittää ja tuonne toiselle puolelle. Katoin karttaa, niin tästä se joki lähtee ja se menee tuonne ylöspäin vajaan kilometri. Sitten siellä on ensimmäinen koski. Ja se näytti kartassa semmoiselta se koski, että siinä tulee heti kunnon nousut. Kala ei välttämättä pääse siitä ylöspäin. Mutta tuo on justiin semmonen, no tässähän nyt ollaan vähän niin kuin tämmöisessä laaksossa. Jos sä lähet joskus kauas Lappiin, niin katso tämmöisiä laaksoja justiinsa, että on vuoret ja keskelle jää tämmöistä vähän ehkä soinen tää maasto täällä. Ne on sitten, mitä ylemmäs mennään, niin siellä on sitten rautua, vähän alempana taimenta ja sitten niin harjusta taimen ja alempana vielä ahvenet ja muuta. Se niinku tämmöiset laaksot ne on monesti. Tämmöistä pajupusikkoa, mitä paksumpaa pajua, niin sitä isommat kalat siellä on. Ainakin tuolla Käsivarren Lapissa, niin siellä on. Ei olla siis Käsivarren Lapissa, jos katsot noita vuoria, niin saanatunturi näyttää tuommoiselta ja nämä ei ole saanatuntureita, nämä kaikki mitä tässä ympärillä on. Mutta tässä olisi makia pitää nuotiota. Tää voisi olla vaikka hyvä leiripaikka. Siinä oli
noita kuivia koivuoksia, näitä. Näitä vois kato poltellakin. Kyllä mä toisaalta ymmärrän, että miksi täällä on noita venneitä. Tässä on niinku tämmönen hyvä taimenpaikka ja tie kulkee sen verran lähellä, että kuulee autoäänet koko ajan tuolta. Ja vois pitää tulia tässä ja leiriytyä ja sitten sais kalat tuosta joesta. Ja en tiedä. Ja ötöhkäkään ei oo. Sen verran tuulee ja ei oo kauhean lämmin nyt. Heinäkuussa voi olla ihan toinen tilanne, jos tulisi silloin. Mutta tuo joki, tästä se lähtee tonne ylöspäin. Se on tämmöistä puskaa, että aika vaikea kalastaa rannalta. Tää raskas kulkija. No on se tuolla Kelluntarenkaallakin raskas kulkija, mutta tää olisi aika herkullinen paikka käydä veneellä tuolla, uistella tuonne koskeen alle ja takaisin ja sitten pyöriä tässä järvellä. Kyllä mä nyt ymmärrän nuo kaikki venneet tuolla. Tuolla on näköjään vielä lisää venneitä. Koitanpa saada semmonen mitallinen kala täältä. Tästä joen puolelta nyt ei ole tullut tärppiä edes. Ne on kaikki tullut tuosta järven puolelta. Ja nyt kun me kalastaan tästä rannalta, me heitellään tuonne tuuleen päin, niin vaihdetaan tuo taimenvapaa käyttöön ja käytetään sitä. Tässä nyt on pitempi vapaa, huomattavasti pitempi. Kahalataan tuonne vähän pitemmälle, tuolla näkyy tuo syvävesi tuossa. Ei mennä ihan siihen rajaan asti, kun ne kalat kulkee monesti sitä rajaa pitkin. Sieltä otti. Kun vaihtaa vapaan, niin huomaa, että ei pistä kalat enää vastaan niin paljon. Tää on jäykempi tää vapaa, niin tää on huonompi niiltä osin, että tää ei jousta. Tässä on se, että jos oikeasti tulee iso kala, niin tässä riittää sitten potkua tässä vapaassa, että ei ole liian löysä. Se on just ehkä 30 senttiä. Päälle 30, mutta alamittainen siis. Tuota kaukaa nappas. Päästikö irti? Ei, on se kiinni vielä. Tää lentää tää uistin tosi pitkälle, kun vapaa on 2,70 pitkä, melkein 3 metriä ja siima on ownerin kitsunaa. Sitä, olisiko se joku 0,16 millistä ehkä. Lentää tosi kauas. Mulla on tuossa siiman päässä taas 0,5 metriä monofiilia. Se on sen takia vaan, että jos menee johonkin kivikkoon, niin se ei heti mene tuo punottussiima poikki. Se on jotakin Tää voisi muuten olla mitallinen. Jotakin 0,30 milliä monofiilia. Ei se ole se on siinä kinttaalla. Se on taas niin lähellä, että otetaan koukku irti ja päästään kalaa takaisin. Oli se päälle 30 sentin, mutta alamittainen. Mä kalastelen tätä nokkaa tästä. Me lähdetään sitten pikkusen ehkä 15 tuonne vastarantaan kohti. Ja tuosta keskeltä kellutaan takas lähtöpaikalle. Koitaan saada yksi mitallinen kala sieltä. Saatais paistella vähän kallaa. Tai keitellä. Voitais keittää vaihteeksi. Sieltähän nappas taimen. Oho! Onko tää vähän parempi? Vähän siltä näyttää. Se mun haavi on. Tai kattoo valmiiksi se. Tässä on ollut kato vähän hiljasta. Mä tulin nyt tähän toiseen rantaan. Potkin tuon järven yli. Niin täältä alkoi taas sitten napsuun kala. Oi. Isää se menee tuolla venneellä. Yes! Aukasepa nyt se suu.
Katsotaan onko tämä mitallinen. Kyllä vähän vaikuttaa, että saattaisi olla. Se on joku... Oi. Hop. Nyt et mene karkuun. Sinne haaviin. Nyt me syömme tämän kalan. Tämä on meidän ruokakala tänään. No verestetään nyt tosta samalla. Saatiinpas ruokakala. Kato vielä tarkka mitta, niin saadaan katsoa, että oliko se liki 40 senttiä. Se on joku 3,7. Aika lailla saman mittainen mitä se joka karkas. Mä lähden kellumaan rantaan päin. Mä luulen, että tämä video alkaa olla näiltä osin tässä. Ja mä oon heitellyt nyt 18 ja oliko se sitten 13 niin se toinen superlinko. Näillä. Tässä on tämmönen oranssi. Tuolla ei niin paljon, mutta tällä valkoisella varsinkin. Siiman päässä samanlainen nyt, niin tällä varsinkin on tullut kaloja. Lentää tosi pitkälle ja tuntuu toimivan. Mutta, pitäisikö meidän paistaa tuo kalaa seuraavaksi? Lähtekäähän Lappiin kalalle, täällä on kivaa. Täältä tulee kaloja. Sitä aina odottaa, mulla on joka ikinen kerta kun mä valitsen joku paikan, niin mulla on mielessä ja ajatuksissa semmonen joku 3 kilon taimen. Se on niinku semmonen ensimmäinen tavoite. Sittenhän voi aina haaveilla suuremmasta, mutta se 3 kilon taimen voisi olla semmonen välimallinen tavoite. Se mulla on aina mielessä, kun mä lähden näille paikoille. Eli en mä pikkutaimia pyri kalastaa, mutta niitä nyt sattuu tulemaan vaan. Ja voihan sitä samalla uistimella saa isompaakin, jos vaan kohdalle sattuu. Mutta ei oo sattunut. Pari mitallista kuitenkin tänään ja kyllähän me tuosta ruoka tehdään. Kello alkaa olla, mä katsoin äsken, se on kohta 4. Tuossa tuo jokisuu, se oli parasta aluetta. Sitten mä pyörähin tuolla, ei oikein mitään. Ja siinä jokisuulla varmaan on sopivat olosuhteet jostain syystä. En tiedä. Kyllähän näillä kaikilla veneillä ja muilla laitteilla pääsee vähän rannasta irti, mutta kaikki kalat tänään on tullut sillä, että rannasta ehkä 30 metriä, 40 metriä. Sillä, että ihan virvillä voi heittää. Ei tässä kannata ehkä tänne vesille lähteä millään laitteella pyörii sen enempää. Rannasta heittämällä saat samat kalat, niin turha kuletella sitä romua sen enempää tänne. En tiedä sitten jossakin rautuvesillä ja jos tässä keskellä järviä olisi semmonen matalikko, niin se olisi kyllä semmonen hotspotti, että se pitäisi käydä ehdottomasti kokeilemaan. Ne on kyllä semmosia ruoka-apajia, että ne tykkää kalat käydä siinä kattelemassa ainakin, että olisiko sillä syötävää. Mut ajellaanpa rantaa ja pistetään taimen ruuaksi. Ja nyt ollaan täällä mun matkailuautossa. Elikkä tässä on hytti, ohjaamo. Sitten tuossa on tavaratila, siinä on kalastusvälineet on tuossa takana. Siinä on peti tuossa vieressä, eli tuo patja rullataan tähän sitten illalla. Eli siinä on tuonne laveri ja tässä meillä on keittiö, missä me nyt kokataan tuo taimen. Mä pistisin tuonne kiehumaan. Mä ajattelin, että mä keitän pastaa ja syön kebappia sen kanssa. Mut sitten mä hoksin, että hetkin, että mähän voin keittää tässä tuon taimenen. Ja sitten mulla oli tämmöisiä pieniä pippuripusseja täällä, niin nakataan nämä vielä tuonne ja laitetaan vähän suolaa vielä, niin siitähän tulee ihan hyvä. En mä tuohon laita lisäksi mitään pastaa ollenkaan. Minä syön vaikka muroja sitten, niin saadaan hiilarit sieltä, mutta tossa on vähän niin kuin proteiinia nyt ja annetaan sen hiljalleen tuossa kypsyä. Voitais vähän lisätä suolaa sinne. Noin, nyt on suolaa laitettu. Sitten laitetaan vielä pippurit. Meinasin siirtää tietokoneelle videoita tuolla toisella kameralla tässä ootellessa, mutta siinä meni 50 minuuttia aikaa. Tai olisi mennyt 50 minuuttia, niin ajattelin, että no enpä tee sitä nyt, tein sen aamulla. Kello on, se oli jotakin 9 nyt illalla. Tai 8:30 ja tuolla takana menee semmonen joki, missä mä ajattelin käydä. Syvän tuon taimen tuosta pois ja lähdetään katsoa, olisiko siellä kaloja. Tuli muuten aika hyvää kalakeitto tästä. Vieläkö olisi perunaa ja jotakin? Ei mulla oo. Mutta on hyvä liemi. Ai. Miksi mulla ei ole mitään perunoita? Eli jos sä haluat kalakeittoa, taimenkeittoa, niin silloinhan sun pitää kalastaa niitä taimenia. Ja yksi hyvä, millä niitä tulee, niin on tämä superlinko. Tää oli se 18 ja tuossa on sitten 8 grammanen on tuo pieni ja sitten se 13
Niin, se on tosta väliltä. En mä muista, oliko se 13, mutta se on tosta väliltä. Siinä on 3 eri kokoa ainakin on. Eipä siinä kummempaa. Minä nautiskoin kalakeiton ja lähden kalastamaan. Ja mä laitan noista linkin tuohon video alle. Niin. Noitahan löytyy vähän joka kaupasta noita superlinkoja. Se linko on kevyempi versio, mutta tuo superlinko on semmonen, että se on täysmetallinen ja se painaa enemmän ja lentää mahdottoman kauas. Mutta palataan ensi videolla, seuraavalla videolla. Kiitoksia, moi moi!